Ja oikein hyvää huomenta ja lämpimästi tervetuloa arvoisat koulutustoimikuntajärjestelmän jäsenet tähän tilaisuuteen. Tosiaan tuossa Minna Baalint esittelikin, mikä tämän tilaisuuden otsikko on. Ja tosiaan vähän se niin kuin ensimmäinen klausuli myöskin tuli siitä todettu, että miksi me täällä ollaan. Ja tosiaan tietysti lähtökohta on se, että tämmöinen tehtävä on koulutustoimikunnille ja koulutustoimikuntajärjestelmän ohjausryhmälle annettu muun muassa koskien yrittäjyyttä, eli sitä kautta tietysti on haluttu tätä asiaa edistää. Että aikaisemmalla koulutustoimikuntakaudellahan toimikunnat itse päättivät siinä omassa toimintasuunnitelmassaan, millä tavalla näitä ikään kuin kaikille yhteisiä teemoja käsiteltiin. Nyt kun uusi kausi on käynnistynyt, uudet koulutustoimikunnat ovat toimintansa aloittaneet, niin mietittiin myöskin sitten, että voisiko olla muita tapoja edistää tätä asiaa, ja päädyttiin siihen, että täällä tämän tyyppinen työpajatyöskentely voisi olla aika hyvä tapa saada vähän enemmän tällaista niin kuin dynamiikkaa tähän ja enemmän mahdollisuuksia osallistaa koulutustoimikuntien edustajia näiden yhteisten teemojen läpikäyntiin. Ja ajatus tietysti on se, että tämä työpaja antaa myöskin mahdollisuuksia sitten tämmöiseen ajatusten vaihtoon koulutustoimikuntien välillä, eli saadaan entistä enemmän sellaista yhteistä kuvaa muodostettua ja eri alojen näkökulmasta peilattua näitä teemoja, eli sitä kautta syntyy myöskin sitten uuden tyyppistä ja entistä rikkaampaa keskustelua tähän liittyen. Eli se on ollut tässä myöskin niin kuin tavoitteena, että voidaan mahdollistaa tällaista laajempaa vuoropuhelua. Ja tietysti edelleenkin se ajatus on se, että koulutustoimikunnat kukin sitten oman suunnitelmansa mukaisesti myös näitä yhteisiä teemoja käsittelee, että tämä on ikään kuin sellainen yhteinen kick-off-tilaisuus, jolla päästään sitten liikkeelle ja sitä kautta saadaan myöskin sitten vähän niin kuin eväitä sinne omiin koulutustoimikuntiin sitten siihen työhön, että millä tavalla tätä asiaa ja näitä muitakin yhteisiä asioita käsitellään. No, tämä ei tietysti ole ainoa syy, tietysti voi kysyä, että minkä takia sitten yrittäjyys on, ja se on tietysti se tärkein asia, miksi me täällä tänään ollaan koolla, eli tietysti niin kuin yrittäjyys, elinvoimainen yritystoiminta, niin kuin tässä nyt on tullut jo tuossa johdantopuheenvuorossakin esiin, niin asiasta puhutaan paljon, ja totta kai on ihan päivänselvä asia, että suomalainen talouden ja yhteiskunnan hyvinvointi hyvin pitkälti nojaa siihen, että saadaan aikaan yritystoimintaa, uusia yrityksiä uusille aloille, saadaan kasvuhakuisia yrityksiä, jotka menestyy ja sitä kautta tuottaa sitten lisäarvoa ja hyvinvointia yhteiskunnalle. Eli julkinen talous on entistä enemmän riippuvainen siitä, että kuinka hyvin meidän yksityinen sektori pärjää ja kuinka saadaan syntymään uusia yrityksiä ja uusia työpaikkoja niiden häviävien työpaikkojen tilalle, eli ollaan oltu jo pitkään isossa murroksessa, ja sitäkin kautta on tärkeää, että jatkuvasti käydään läpi, pohditaan ja ideoidaan sitä, että millä tavalla voidaan yritystoimintaa edistää, ja kun pohditaan sitten niitä tekijöitä, jotka menestyvän yritystoiminnan taustalla on, niin niitä on tietysti lukuisia ihan sijainnista lähtien toimintaympäristöön, monet tekijät vaikuttaa, mutta vanha tuttu mantra on se osaaminen, ja kyllähän se näin on, että ilman oikeanlaista osaamista, korkeatasoista osaamista ei synny vahvaa yritystoimintaa, ei synny niitä kasvuhakuisia yrityksiä, eli tarvitaan se vankka perusta sille toiminnalle sen osaamisen kautta, ja sitä kautta tietysti se on mitä suurimmassa määrin myöskin koulutustoimikuntien niin kuin intressissä tätä asiaa tarkastella, ja ennen kaikkea tietysti siksi, että tämä toimintaympäristö muuttuu jatkuvasti ja entistä voimakkaammin tässä. Aika paljon tuossa ohjausryhmässä ollaan nimenomaan käyty keskustelua siitä ja näissä aikaisemmissa meidän tilaisuuksissa ja koulutuksissakin. Eli kuinka paljon tämä toimintaympäristö on muuttumassa, minkälaisia uusia osaamisvaatimuksia sieltä on nousemassa eri aloilla ja kuinka nämä ikään kuin hahmotetaan ja kuinka ne saadaan koulutusjärjestelmään nämä impulssit sillä tavalla, että koulutus vastaa niihin työelämän muuttuviin tarpeisiin. Oli sitten kysymys ammatillisesta koulutuksesta tai korkeakoulutuksesta. Eli tämähän on se suurin kysymys. Ja tässä joudutaan ja pitääkin katsoa aika kauas eteenpäin, vaikka se on sitä vaikeampaa tunnistaa sitten niitä muutoksia, mutta sitäkin tärkeämpää. Eli totta kai digitalisaatio, robotisaatio,
nämä kaikki tekijät, joita tässä on, niin omalta osaltaan vaikuttaa joka alalla ja sitä kautta ne heijastuu myöskin sinne yrittäjyyden edellytyksiin. Eli tämä on se iso tavallaan niin kuin kuva, jota yritetään nyt myöskin tämän tilaisuuden kautta hahmottaa. Eli tietysti, jos me mietitään, että mitä odotuksia nyt sitten koholla on nimenomaan teidän suuntaan ja tämän tilaisuuden suuntaan, niin tietysti me toivotaan sitä vilkasta keskustelua, yhteistä pohdintaa siitä, että miten yrittäjyyttä voidaan edistää, miten sitä yrittäjyyden edellyttämää osaamista voidaan entistä paremmin niin kuin tuottaa meidän koulutusjärjestelmässä ja mitä on eri aloilla ne kriittiset tekijät osaamisen suhteen, jotka vaikuttaa siihen, että yritystoiminnalle on tulevaisuudessa entistä vahvemmat edellytykset. Eli nämä on tietysti niitä keskeisiä toiveita teidän suuntaan, eli et käytä sellaista avointa ja innokasta ja innostunuttakin keskustelua siitä, että mitä tässä nyt oikeasti on tarpeen tehdä ja miten kukin koulutustoimikunta omalta osaltaan voi tätä asiaa viedä eteenpäin. Ja tietysti jos katsoo tätä tilannetta ja missä ollaan nyt pitkään oltu ja vähän näitä viime aikoina käytettyjä puheenvuoroja, vaikkapa Yhdysvaltain Suomen suurlähettilään teesit siitä, että nyt tarvitsisi tehdä jotain, niin ehkä tämä on vähän nyt sitten jatkumaa sillekin, että emme ikään kuin jää tulee makaamaan, niin kuin termi kuuluu, vaan että nyt myöskin tältä osin niin kuin etsitään yhdessä niitä uusia ratkaisuja ja mietitään, mikä meillä nykyisin toimii ja miten sitä kautta meidän koulutusjärjestelmä saadaan vastaamaan näihin muutoshaasteisiin. Ja niin kuin on tietysti jo niin moneen kertaan käyty tätäkin asiaa läpi, niin totta kai se meidän iso kysymys on se, että miten se tulevina vuosina on mahdollista ja millä edellytyksillä, kun tiedetään, kuinka paljon joudutaan valitettavasti koulutuksesta leikkaamaan rahoitusta. Ja se ei väistämättä, niin se tulee näkymään monella tavalla siinä koulutuksen laadussa ja tarjonnassa. Ja nyt se iso kysymys on se, että mitä voidaan tehdä sen eteen, että tavallaan koulutuksen laatu ja vaikuttavuus ja tarjonta pystytään turvaamaan sellaisella tasolla, että se tukee edelleen näitä tärkeitä pyrkimyksiä sen suhteen, että meille syntyy uusia työpaikkoja, syntyy sitä osaamista, jota työelämässä tarvitaan ja syntyy uusia yrityksiä. Eli kyllä tämä on kovin tärkeää nyt, että ikään kuin rohkeasti katsotaan eteenpäin ja myöskin pohditaan sitten niitä ihan konkreettisiakin asioita, että miten tästä nyt mennään sitten eteenpäin omilla aloilla ja yhteisestikin. Et siinä mielessä ollaan erittäin tärkeän teeman kanssa tekemisissä. Eli nämä on varmaan niitä suurimpia odotuksia niin kuin sen suhteen, että nousee niitä asioita ikään kuin jatkopohdintoja varten, että mitkä on kriittisiä tekijöitä yrittäjyyden näkökulmasta, miten tätä koulutusjärjestelmää tulisi kehittää, että se vastaa näihin erilaisiin osaamistarpeisiin ja myöskin tavallaan yritystoiminnan tarpeisiin. Miten nämä erilaiset rajapinnat voidaan ottaa huomioon, syntyy uusia osaamisalueita, miten tämä murrosvaihe pystytään hallitusti niin kuin ylittämään ja sitä kautta koko ajan varmistaa, että koulutusjärjestelmä toimii joustavasti, ketterästi ja työelämän tarpeiden mukaisesti. Et tässä varmaan ne tärkeimmät, ja sitten tietysti tietynlainen piilotavoite on myöskin se, että saadaan nyt sitä uudenlaista yhteistyötä, uudenlaista niin kuin vilkkaampaa vuoropuhelua aikaan koulutustoimikuntien niin sisällä kuin ennen kaikkea välillä. Eli tämä on niin kuin yhteinen asia kaikille, ja halutaan tietysti omalta osalta olla niin kuin edistämässä sitä, että syntyy mahdollisuuksia tarkastella sitä omaa alaa, mutta myöskin vähän sitten muita aloja siinä yhdessä, että löytyy niitä, mahdollisesti niitä yhteisiä tekijöitä, joita voidaan sitten olla viemässä eteenpäin. Ja sitä kautta myöskin sitten saadaan entistä vahvempaa roolia myös koulutustoimikunnille tässä kysymyksessä. Ja tässä varmaan niin kuin niitä tärkeimpiä odotuksia sen suhteen, eli tietysti ihan käytännössä tarkoittaa sitä, että tämä myöskin niin kuin sitten vaikuttaa niihin teidän agendoihin, miten jatkossa sitten työstätte näitä asioita, ja sitä kautta saadaan näitä yhteisiä asioita vietyä eteenpäin, ja saadaan niistä konkreettisia tavallaan niin kuin asioita esiin. Eli tässä nyt ehkä niin kuin pähkinänkuoressa on meidän odotuksia ja toiveita, ja
Nyt on sitten aika siirtyä pikkuhiljaa sinne varsinaiseen työhön. Eli tosiaan tämä on tämmöinen pajatyyppinen tilaisuus, ja siitä tulee teille vielä tarkemmat ohjeet sitten, että miten tässä nyt on tarkoitus sitten toimia. Mä en puhu siitä enempää. Eli toivotan teille oikein hyvää aamupäivää ja myöskin iltapäivää, jossa sitten syvennytään enemmän näihin ennakoinnin kysymyksiin ja tähän strategiseen ennakointiin, josta vähän tuossa jo mainitsin siitäkin. Eli miten me hahmotetaan tätä muuttuvaa toimintaympäristöä entistä paremmin ja minkälaisia välineitä on sitten käytettävissä. Eli nämä ennakointikartat on tarkoitus ottaa sitten käyttöön ihan konkreettisena työvälineenä tässä. Mutta toivotan teille oikein hyvää ja antoisaa työpajapäivää ja toivon, että keskustelut on hyviä ja saadaan paljon hyviä ajatuksia paperille ja kasaa jatkotyöstettäväksi ja myöskin sitten tuonne ohjausryhmän käsittelyn sitä kautta. Ja ennen kuin päästän teidät töihin, niin vielä haluan lämpimästi kiittää kaupan, yrittäjyyden, liiketalouden sekä finanssialan koulutustoimikuntaa, joka on ihan keskeisesti ollut tässä primusmoottorina järjestämässä tätä tilaisuutta. Ja tämä on tosi hieno asia, että ollaan saatu tämä tilaisuus nyt pystyy ja sitä kautta myöskin sitten saadaan vähän uudenlaisia tapoja myöskin tähän toimintaan sen suhteen, että miten näitä yhteisiä asioita voisi fiksua käsitellä. Mutta oikein hyvää työpajapäivää teille kaikille. No niin, kiitos Mika Tammilehto.